kokeilee ilmeisesti opintojen perässä, jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, ja päässyt kolkuttelemaan sitä U23 maajoukkueporttejakin, että hienosti edennyt urallaan. Kyllä, ja todella pehmeä kätinen ja lämmittää, että on kotoisin Ylöjärven vuoden taustasta, missä itsekin majailen, joten sieltä tulee kovia salibändipelaajia, toista on kovia kutosdivarissa ja toista liigassa. No juuri näin, sinä sen sanoit, ystäväni. Muun muassa muita vuoden taustalaisia Lassi Toriseva, jos joku on joskus kuullut. Ja... Ai niin, hänkin on sieltä? Kyllä, ihan taitaa olla alkuperäisasukas sieltä. Okei, no siellä on sitten kovia tekijöitä. Eikös KRPssäkin ollut jonkin sortin vuoden tausta mafia ainakin jossain vaiheessa? Koskelan Matti on ainakin sieltä tainnut asua. No hän asui siellä kyllä, totta. Nyt SPV Jeri Heikkilä toimesta rauhoittelee tuonne oman pään.